Moi, me nyt tehtiin tää palkinto. Juttu. Joo. Ja me siirrettiin sitä oikeesti niinku muutamalla viikolla eteenpäin, kun ei ollut tarpeeksi osallistujia. Silleen 1 osallistuja, ehkä 2 osallistujaa. Niin silleen, molemmat voittais niinku palkinnon. Se ei kyllä näköis arvonta. Niin. 2 palkintoa. Sulle ja sul tolle. Sulla toinen valit gridilkää keskenään. Niin. Me nyt tehdään tää palkintovideo ja tää tosiaan siirtyy parilla viikolla eteenpäin. Tää loppuu marraskuun viikopäivä. Jep. Eli 30. Joo, joku siinä. Tää loppuu 30. päivää marraskuuta, eli tätä kuuta. Mut siihen saakka teillä on taas aika osallistua ja sitten vaikka ois 2, niin me vedetään tää sitten. Ja te osallistutte. Että me nirhataan teitä. Niin, me nyt näyttää nämä palkinnot. Mä haltaanko sä vai niin? Ykköspalkinto. Essillä on ykköspalkinto. Mulla on ykköspalkinto. Joo, tää on niinku ykköspalkintoon liittyvä. Me laittaa näistä kuvat vielä siihen. Tää on ykköspalkintoa. Mä otan takaisin tuonne. Ja sitten on tämmönen kultaketju. Pitkä. Missä on kivi. Pinkki kivi. Yes. Takas on tommonen. Tää kuuluu kans ykköseen. Ja mitäs muuta täältä pussista löytyy? Ihan latina. Tää on tämmönen kutikremovera. Ja toi kynsinauhoja hoitaa. Joo. Tää on siis ihan käyttämätön, että en ole käyttänyt. Ihan tiedoksi. Ja sitten on vielä tämmönen karvainen kynsilakka. Hopea kynsilakka. Tämmönen mini. Se oli siis ykköspalkinto. Sitten kakkonen. Joo, mulla on sellainen, mikähän tää on? Jalkojen hoitosetti. Vedän vaan zoomaan. Täällä on tuosta jalkaviilaa ja... Eiku, mikäs jalkaviilaa? Siis tollanen... Siis... Kyllä te varmaan näette itsekin mitä siellä on. Tai näette sit jos voitatte. Ja sitten on tällainen kasvonaamio. Kasvonaamio. Vadelma smoothie. Huokoset puhdistava naamio, aivan. Hienosti se oli tällainen huulirasva. Tää oli mun mielestä ihan hyvä, kun mulla on itselläkin. En oo tosiaan käyttänyt. Että mullakin on toi hyvä. Niin haisee kivalle. Ihanan. Tällainen kynsilakka. Tänään mä pääsin zoomaan. Aika kivukon värinen. Onko se mitä vähän kaupas? Joo, no niin. Tässä on nyt tää palkintovideo. Ja tosiaan arvonta siis on käynnissä koko ajan, että osallistukaa arvontaan. Ne on... Ja sit tosiaan me laitetaan blogien linkit siihen kuvaukseen. Siitä pääsee. Me setään review pikaisesti nää säännöt, että kaikille on selvää. Niin. Joo, että... Niin ne säännöt ihan lyhyesti. Et yhden arvan saa, kun on molempien blogien lukija. Molempien. Molempien, ettei vaan sen yhden. Niin. Ja sit se... Toisen arvan saa, kun mainostaa blogissa. Eli siitä saa 2 arpaa ja laittakaa se linkki mieluummin siihen, kun osallistuu sen bloginne. Me voidaan käydä katsoa, että olette laittanut se. Ja sit jos te sitten me voidaan, jos te olette voittanut, että me saadaan teidät kiinni, niin sitten voitte laittaa siihen sähköpostiosoitteenne, siihen kommenttiboksiin, siihen osallistumisilmoitukseen. Mut jos ette halua laittaa sitä sähköpostiin, niin sit vaan ilmoitatte. Ottakaa yhteyttä meihin. Ottakaa yhteyttä sitten, kun me laitetaan ne meidän omat sähköpostit. Lähettäkää sinne, jos te huomaatte, että nimimerkki on voittanut, laittakaa meille sähköpostia, että te olette voittanut. Jos te ette halunnut laittaa sitä sähköpostilliseen juttuun. Niin. Nämä on nyt arvonnan säännöt. Ja tosiaan tää loppuu marraskuun viikopäivä. Eli siihen saakka on aikaa osallistua. Niin, ehkä nyt alatte osallistua arvontaan, osallistuu palkinnot näitten. Niistä tulee vielä kuvat siihen alle. Että varmasti saatte selvää, kun mä en tiedä miten noista meidän sähköistä oikeesti ja mun tarkennuksista. Niin, nyt osallistut tämän arvontaan ja marraskuun viikopäivä niin selviää. Ja palkinnot lähetään nopeasti. Ja sori muuten mä ihan itsestäni ilmoitan. Sori mä en oo tehnyt oikeesti postauksia. Mä en oo ehtinyt tai sit mä oon vaan illaisen. Onks tuo vene? No se tulee tänne päin. No tulee tänne.
raiskaa meitä, Me mutta ei ollaan saa. tää rannas. Niin. Nyt ei tästä nyt tulisi pidempään, niin me varmaan lopetellaan. Varmaan. Varmaan. Heissa heissa! Hiljaa. Älä tehdä. Tippu. Moi. Toi naurattaa, jos toi tippuu, niin sit mä repeen, mut sit mä tajus, vittu se on järvessä! Odotetaan. Noin. Heippa rauha. Hei, patirellään. Noin. Tää on niin perus aina.